No niin, lähtö on tapahtunut. Tässä sitä mennä loikotellaan nyt, 446 kilometriä pitäisi ajella. Täällä on keli kyllä kieltämättä vähän syksyisen olone, että sumua, melkein sadetta ja maa on ihan märkä. Eli tänään ollaan menossa semmoiseen paikkaan Suomussalmella kuin Raatteentie. Siellä on Raatejutaus 2, jonka järjestää mun kaveri VP, eli MC Huure. Se on moottoripyörätapaaminen, jossa tutustutaan sitten noihin Raatteentien sotapaikkoihin ja tapahtumiin. Ja pari yötä siellä vietetään yhdessä aikaa. Toivottavasti sinne tulee paljon pyöräilijöitä. Tässä jo hyvä matkaa kerennyt mennä. Mä aloitin tämän nauhoittamisen, mutta sitten tästä kyberkamerasta loppui akku ja jouduin pysähtymään ja vaihtamaan akun tähän näin. Niin nyt sitten taas päästään eteenpäin ja pystyy puhumaan tässä. Nyt tullaan Viitasaaren kaupunkiin. Nelostie menee tästä kaupunkia viistään ihan ja tähän jää sitten huoltoasemaa ja muuta tähän järven rantaan teollisuutta. Äsken pääsin sanomasta, että ei ole satanut vettä ja on tuhnunen keli, vettä saattaa tulla milloin tahansa, niin nyt käyty sitten tässä käännöksen jälkeen tämä keli sellaiset, että tulee pihkua. Ehkä se ei kamerassa näy niin hyvin, mutta visiirissä on semmoinen tihkukerros selvästi ja tuossa pleksissä tuossa edessä. Nyt ollaan semmoisessa paikassa Pielavedellä kuin Lepikon torppa. Ja tää on tuttu monelle varmaan. Suomen tasavallan presidentti Urho Kaleva Kekkosen synnyinpaikka. Tää on turistipaikka ja tässä voi kesällä käydä kahvilla tuossa toisella puolella. Ja sitten tämmönen pieni parkkipaikka. Ja asuntoja ympärillä, mutta tää on säilytetty tää Lepikon torppa tässä ja varmaan sitä pidetään jonkun verran kunnossakin. En tiedä kuinka paljon turisteja käy tässä näin, mutta itse on tullut käytyä kerran pari. Nyt ohitellaan semmoista paikkaa nimeltään Sukeva. Eipä ole tullut koskaan käytyä Sukevalla, se on taitaa olla tuossa, kylä on tuossa vähän vasemmalla. Sukeva on kuuluisa siitä, että täällä on vankila. Sukevan vankila tai läänin vankila tai joku vastaava. Ei sillä, että olisi vankilassa koskaan käynyt, paitsi Helsingissä yhdessä hotellissa, joka oli tehty vankilasta. Mutta täälläkin on sellainen, kai se on toimiva vankila. Vankilassa on kyllä tylsä olla, ei voi ajella moottoripyörällä. Vankila 5 luki tuossa. Pitäisi joskus ottaa ja ajella katsomaan vankilaa ja ottaa pari valokuvaa siitä. Nyt ollaan täällä Raatteentiellä. Tää on tämmönen parinkymmenen kilometrin soratiepätkä ja sitten on sen päässä rajapuomi ja siellä on vanha raja-asema, jossa on se Karelia Raate Guest House, missä meillä tämä tapaaminen on. Tää on hyväkuntoinen soratie. Kova savi tässä pinnassa ja vähän on vaan irtosoraa, ei juuri ollenkaan tässä urassa. Onhan täällä moottoripyöriä vaikka kuinka paljon.
tuosta suoraan eteenpäin, niin pääsee Venäjälle. Ja tuossa lukee, että maantie päättyy. Mennäänpäs tänne perinteiseen paikkaan. Jaha, ja siinä on itse mestari VP. VP! Mukava nähdä uudella pyörällä vielä. Joo. Herrasta. Saako hanskasta sanoa kättä päivää? Desinfioitulla hanskalla saa. No toi on ihan musta ja desinfioitu. Se arvo ja rauha. Sitten yksityiskohtaisia taisteluja, juttuja, mitä hän on kuullut ja lukenut ja nähnyt paikan päällä. Ja hän lupautui sitten meidät viemään vielä sitten vähän muillekin paikoille, ei pelkästään muistomerkille. Eli tänään tulee semmoinen aika täydentävä katsaus sitten vielä näistä ukrainalaisten lapionien kaivupaikoista ynnä muuta ynnä muuta. Ukrainalaisten muistomerkille. Siinäkin pitää ajaman siihen Alajoen metsätielle. Sitten tästä vyöhykkeestä, onko miten tuttu tämä rajavyöhykelainsäädäntö? Ei tämä ole kellekään. Elikkä vuonna 1947, kun sota oli päättynyt ja haluttiin sitten rauhoittaa raja-alue. Säädettiin rajavyöhykelakiin, joka määritti tuon rajavyöhykkeen leveyden, mikä oli enimmillään 3 kilometriä valtakunnan rajasta tänne sisämaahan. Sitten 1941, heinäkuun 1. päivä, taas suomalaiset lähti vastavierailuun tuon muun muassa tätä kautta. Pääosa siitä joukosta, joka lähti tuonne kohti Vuokkiniemeä, niin meni tuolta eteläpuolelta. Tässähän on, kun muistaisi, onko se 3 kilometriä tuonne eteläänpäin, ja sen jälkeen 20 kilometriä on raja itä-länsi suuntainen, niin sieltä Viiangin seudulta, josta Latvajärvelle suoraan on vain noin 3 kilometriä. Noin ulkoasulta hieman erilainen. Sisäänkäynti oli tuosta tuon keittiöikkunan kohdalta. Hirsipintainen, pärekattoinen. 38, se vielä pikkusen 39 puolelle oli peruskorjaus, jolloin siihen pistettiin tuo vuorilautus rimotuksella. Kun hyökkäys pysähtyi tuohon pellon länsilaittaan. Sen jälkeen sitä suomalaisten oppien mukaan koukataan joko vasemmalta tai oikealta. Ja tässä tapauksessa niin koukkaus tapahtui tuolta oikealta tuon Raatejärven puolelta venäläisten kylkeen, ja se pakotti nämä venäläiset sitten irtautumaan. Kun tuo hyökkäys tuolta alkoi vaikuttaa, niin täältä päästiin sitten 2 joukkovuoden myöskin tältä eteläpuolelta tuolta tietä. Tässä olleen ryhmityksen kiinni. No niin, nyt ollaan menossa partioasemalta sitten ensimmäiseen ajettavaan kohteeseen. Ja juuri tuossa reilun tunnin verran kuunneltiin partioasema ja rajahistoriaa. Ja tässä mennään nyt sitten jonossa ja pysähytään tovin päästä. Keli on mitä hienoin tällä hetkellä. Upea syyskeli, aurinko paistelee, ihan kuivaa, ja on kyllä hieno tilaisuus kuulla vähän tätä historiaa tältä alueelta. Ja vaikka onkin surkeasta ja ikävästä asiasta kyse, niin kuin sodasta, hienoa tietää oman maan historiasta ja
mihin niitä rajaviivoja on vedetty ja miten niitä on pidetty. Meillä on asiantunteva opas mukana ja sieltä tulee hyvää informaatiota koko ajan. Samoin tuota toisinpäin. Sitten venäläiset miehitti tätä. Ja myöskin saksalaiset on ollut sinne. Kun tämä alue tammikuun alussa otettiin takaisin, niin Arvo kertoili, hän kuului ERP-15. Nuori mies oli ja olivat menossa tuonne rajalle, mutta hänpä poikkasi kahtumatta mitä pirttiin kuuluu. Vetäsi oven auki ja käytännössä saman tien pisti sen kiinni. Sanoi, että siellä oli kyllä mahdoton lemu. Siellä oli lattialla merkki. Nelipiippusta IT-konekivääriä. Olette varmaan kuvia nähneet, missä on neljä maksimia peräkkäin tai rinnakkain. Nämä olivat tosi tulivoimaisia ja pahoja. Ja kirjathan kertookin, että ensimmäisenä kun neuvostojoukot aina siirtyi, tuli paikalle, niin ensimmäisenä tulitti puulatvat kaikki, mitä lähiseudulla on, koska se käki ampuu sieltä. Suomalainen tarkkaampuja. Jostain oli tämmöinen ajatus tullut heille, että suomalainen tarkkaampuja menee puuhun ja sieltä se kuku ampuu. Niin se antoi sitten tämmöisen ihmeellisen. Nämä muistomerkithän on yleensä hyvin tarkkaa ja pitkälti harkittu, eli näissähän pitäisi olla tietynlaista symboliikkaa, niin kuin ymmärretään. Mutta tuote, jos minä katson, niin mä näen tässä niin kuin hyvin ristiriitaisen vaikutelma. Mä en tiedä, onko moni samaa mieltä, mutta tässähän niin kuin näyttää, että äiti Venäjä, Mama Russia, se koittaa niin kuin ottaa tukea tuosta rististä. Mutta mun mielestä... Näihin paikkoihin liittyy yksi tarina. Muun entisen alaisen isä oli ollut tässä. Mä en ihan tarkkaa tiedä, että missä poterossa näistä, onko se tuolla vai tässä ollut. Mutta kuitenkin tuolta oli lähtenyt tulemaan venäläinen ja ne oli antanut tulla, mutta joltakin oli sitten pettänyt hermot. Ja se katteli Rosajoen yli ja laukasi, niin sehän jäi siihen ja menivät sitten tutkimaan. Se oli aliluutnantti ja sillä oli tuolta... No.
Nytpä ollaan jo poispäin menossa ja sunnuntai aamu. Ja sieltä majoituksesta kun lähtee, niin pääsee tämmöstä oikotietä. Hiekkatie, hyvä kuntoinen hiekkatie, ja se muutaman kilometrin oikaisee sitten, ja tuossa alkaa asfalttitie ja sitten pääsee mutkien kautta kotiin. Thank you.